Moikka Marjut, tervetuloa tähän videoon. Moikka moi ja kiitos, kun sain tulla tähän videoon. Ehdottomasti olen odottanut tätä hetkeä. Ja esitteleksi alkuun itsesi Joo, meille. joo. Eli mä oon Marjut Niemelä Helsingin puolesta ja mä oon tosiaan ratkaisukeskeinen ja kognitiivinen psykoterapeutti. Ja mä oon tehnyt tosiaan kymmenisen vuotta niin kuin narsismin uhrien tuki ry:ssä tämmöistä auttamistyötä ja vertaistuen tuen ohjaamista ja koordinointia. Ja sitten nyt mä oon keskittynyt enemmän kuitenkin tähän terapiatyöhön, mutta teen edelleenkin siellä yhdistyksessä hallinnossa töissä ja kirjoittelen yhdistyksen lehteen artikkeleja narsismista ja ohjaan yhdistyksen toimintaa. Kyllä. Sinun tietotaito narsismista on erittäin laaja. Arvostan sitä suuresti. Me ollaan sinun kanssa tavattu ensimmäisen kerran, olisiko ollut 2014, mulla oli terapiaopinnot, silloin me tulin käymään narsismin uhrien tuessa, tarjosin maksutonta, miten se menee, terapia-asiakasharjoitustyötä. Ja Kyllä, joo. sieltä lähti meidän sitten yhteistyö, sieltä sitten ollaan tunne, ensi vuonna 10 vuotta siitä tulee aika. Kyllä, joo, Äkkiä näin taas se. meni. Niinpä, Niin. niinpä, joo. Muistan hyvin tuon hetken, kun sä tulit sinne yhdistykseen ja sitten keskusteltiin tästä. Ja siitä itse asiassa lähti tämä palvelu meillä niin kuin täällä narsismin uhrien tuessa, että me näitä terapiapalveluja sitten niin kuin välitetään, niin se itse asiassa lähti siitä liikkeelle. Joo, Joo. niinpä, tosi hyvä Joo, sillä. joo. Ja sitten me ollaan pidetty yhdessä erilaisia luentoja ja keskustelutilaisuuksia ja koulutettu Joo, yhdistyksen kyllä. vertaistukihenkilöitä, että monenmoista ollaan yhdessä Joo. tehty ja tehdään nytkin ja tullaan tekemään. Joo, Kyllä. mutta mennään aiheeseen. Keskustellaan tässä videossa raskaasta, vaikeasta aiheesta, valitettavan monia koskettavasta aiheesta, jota me varmasti molemmat niin kuin työssä kohdataan, terapiatyössä, eli narsisti-äiti-aiheesta keskustellaan. Joo. Miten sinä kuvailisit narsistista äitiä? Miten voi esimerkiksi niin kuin tietää, että onko oma äiti ollut tai on narsisti? Joo, se on tietysti pitää muistaa, että narsismi on niin kuin eri asteista ja erilaista narsismia. Että on niin kuin haavoittuvaa narsismia ja sitten on tämmöistä niin kuin oikein paksunahkaista julkinarsistia, joka on hyvin röyhkeä ja itse tietoinen, niin vähän tietysti riippuu, että minkälaisesta narsistista, tai hyvin paljon riippuu siitä, että miten se sitten se elämä sen narsistisen äidin kanssa niin kuin muotoutuu. Mutta noin niin kuin voisi ajatella, että jos jaottelee tämmöiseen haavoittuvaan, niin sitten tähän paksunahkaiseen julkinarsistiin, niin ne poikkeaa aika paljonkin sitten taas, että miten siellä perheessä ollaan. Mutta että semmoisen haavoittuvan narsistin kanssa on erittäin niin kuin vaikea sillä tavalla, niin kuin, pitää olla hyvin varovainen, koska tämmöinen narsisti on niin kuin loukkaantuva ja semmoinen vetäytyvä, eikä tuo välttämättä itseään hirveän helposti niin kuin esille. Mutta ei ole myöskään tämmöinen niin kuin hyökkäävä ja alistava niin paljon. Mutta toiset joutuu niin kuin tavallaan varpasilla olemaan ja varomaan, ettei niin kuin etteivät vaan vahingossakaan niin kuin tule loukanneeksi tätä niin kuin haavoittuvaa narsistia. Joo. Et pohjalla tällaisella äidillä on niin kuin se oma huono itsetunto, ja jonka pönkittämiseksi hän niin kuin joutuu sitten pitämään itseään muita tärkeämpänä ja erityislaatuisempana sisäisesti ja sitten kokee semmoista ylemmyyden tunnetta toista kohtaan, mutta hyvin niin kuin herkkä semmoiselle arvostelulle ja siellä ei oikeastaan niin kuin lapsella ole tilaa sitten tuoda niin kuin semmoisia omia toiveita ja tarpeita esille, koska se haavoittuva narsisti on niin oikeastaan täynnä sitä omaa tarvitsevuuttaan ja omaa huomiokipeyttään. Ja sitten taas tämmöinen niin kuin julkinen, näitä on monia eri termejä, julkinarsisti ja paksunahkainen narsisti ja röyhkeä narsisti ja tällaisia. Tämä on yleensä se narsisti, joka kuvataan niin kuin tuolla mediassa, minkälainen Yleisimmin. on niin kuin narsisti. Niin sellainen julkinarsistinen äiti on taas sit hyvinkin kaltoin kohteleva lapsiaan kohtaan ja usein hyökkäävä, sellainen pomottava ja hyvinkin julma voi olla. Joo. Haavoittuva narsistiäitikin voi olla myös julma, koska tähän ilmiöön liittyy tämä tämmöinen voimakas itsekeskeisyys, tavallaan sen egocentrisyys, että koko ajan
oma itse on mielessä, niin silloin ei pysty asettumaan niin kuin toisen ihmisen asemaan, oman lapsensakaan asemaan. Joo. Ja että pystyisi olemaan empaattinen ja ymmärtää, mitä se lapsi niin kuin tarvitsee. Ja tosiaan tämmöinen paksunahkainen narsisti voi tosiaan olla hyvinkin semmoinen tuhoavakin niin kuin lasta kohtaan. Sitten taas, että mistä niin kuin voi tietää, että onko tämä oma äiti ollut niin kuin Niin. narsistinen ja miten narsistinen ja millä kohtaa tällä asteikolla tai kirjolla tämä niin kuin äiti on, niin voisi ehkä lähestyä sitä kautta, että voisi miettiä sitä, että miten itse on niin kuin kokenut sen äidin käytöksen, että onko siinä ollut millään tavalla tilaa sellaiselle tai niin kuin kohdatuksi ja vakavasti otetuksi tulemiselle. Että jos esimerkiksi on kokenut, että on tullut kuitenkin jotenkin edes huomatuksi, niin se voisi olla sitten, että on kysymyksessä sellainen lievempi narsismin muoto. Mutta jos taas sitä äiti on ollut täysin itsekeskeinen, eikä ajatellut lasta oikeastaan ollenkaan, niin silloin on voimakkaasta narsistisesta piirteestä kyse. Olipa hyvin miekin täällä koskaan on kuullut noin se kauhea ääni, kun laatikon aukasin, otin muistilapun, kun Niin, että tämä niin kirjoitin kuin tähän. puhelin alkoi soida nyt, ja mä en Oh, ollut joo, muistanut laittaa ei tätä. haittaa. Laita vaan, joo. Mä laitan Minusta tänne. oli, Niin kuin... minusta oli hyväksi, nostit tuossa esille, että kuinka narsistinen se äiti on ollut, kuinka vahvoja narsistisia piirteitä siellä on ollut, että mittarina voisi olla jopa se, että miten sen itse on kokenut. Että kuinka kamala se kohtelu minun mielestä mulle on ollut, minkälaisia jälkiä se on mulle niin kuin jättänyt. Minusta tuo on tosi lohdullinen, tärkeä Joo. näkökulma sille, koska narsistisen äidin alaisuudessa takuulla lapsi kyseenalaistaa itsensä ja sen oman niin kuin todellisuuskäsityksensä. Joo. Ja sitten kun jos ajatellaan vaikka terapiakontekstissa, nimenomaan sanottaisiin, että hei, että miten se itse sen niin kuin koit, että se on niin kuin riittävä mittari sille. Joo. Ja sitten Tosi esimerkiksi hyvä. tämmöinen niin kuin paksunahkainen julkinarsisti niin on niin kuin enemmän taipuvainen tällaiseen niin kuin todelliseen hyväksikäyttöön, niin kuin lapsen hyväksikäyttöön. Siis siellä voi olla seksuaalista hyväksikäyttöä, siellä voi olla ihan siis ja fyysistä väkivaltaa ja kaiken näköistä jopa taloudellista väkivaltaa. Ja käytetään, että hän niin kuin käyttää lapsia oikeastaan kaikkeen siihen, mitä hän niin kuin itse niin kuin haluaa. Ja se voi olla se käyttäminen todellakin niin kuin niin monimuotoista ja niin laajaa. Ja usein käytetään, niin kuin sanotaan, että narsisti äiti saattaa niin kuin tytärtä käyttää siellä niin kuin hyväksi sillä tavalla, että teetä tämmöllä töitä. Töitä kaikella, siis on siitä töitä, mitä itse niin kuin jaksaa ja haluaa tehdä. Ja esimerkiksi käyttää tämmöisenä, niin kuin vähän voisi käyttää omaa tytärtä vaikka psykologina itselleen, että minulla on nyt paha olo ja minä tarvitsen nyt tukea ja sinun pitää nyt kuunnella minua nyt 7 tuntia päivässä ja kaikkea tällaista. Eli anteeksi, minä keskeytän sinua hetkeksi, eli niin kuin todella semmoinen henkinen ja fyysinen Kyllä, hyväksikäyttösuhde. joo. Et se on niin kuin joku on kuvannut sitä, joku kuvasi tässä just ihan vastikään tämmöisenä niin kuin punkkina. Eli se on niin kuin, se imee niin kuin kaiken ja se on niin kuin semmoinen pahantahtoinen punkki. Sitten jotkut kuvaa myös niin kuin hämähäkkinä, että siis narsistien aikuiset lapset on kuvannut, niin kuin, että on niin kuin jopa hämähäkki kammoa ihan sen vuoksi, että on ollut niin kuin narsistinen äiti. Voi olla siis tietysti muitakin mielenterveyden ongelma, mutta siinä on tämä niin kuin ilmiö on tavallaan sellainen, että on niin kuin punonut tällaisen verkon ja sitten tämä uhri on siinä verkossa. Hän ei pääse siitä mihinkään ja sitten Joo. hänestä voidaan imeä kaikkea, mitä nyt tarvitaan. Joo, että sitä Niin kuin lapsen... hämähäkki imee ja syö sen uhrinsa siinä sitten. Kyllä. Kietoo siihen verkkoon ja sitten hän niin kuin tavallaan käyttää sen ravinnokseen sen Just uhrin. niin. Ai että, Joo. miten niin kuin osuva ja raaka, inhottava kuvaus. Ja sitten tulee niin kuin mieleen myös se, että tässä hyvin tuossa esimerkissä tulee esille se, että narsistiäiti ei tue lapsen itsenäistymistä, vaan Ei, niin kuin joo. päinvastoin. Joo. Nimenomaan, joo. Tuleeko sinulla jotain niin kuin mieleen tähän vielä ikään kuin listauksia, että mistä niin kuin voi tietää, onko se oma äiti ollut narsisti tai vahvasti narsistinen? Että jotain ihan selkeitä piirteitä, monesti lehdetkin kirjoittaa selkeitä sellaisia listauksia, niin mitä sinä nostaisit ikään kuin tärkeimpänä esille? No nimenomaan se, että miten on niin kuin kokenut sen, että onko tullut
Onko tullut niin sanotusti nähdyksi, kuulluksi ja vakavasti otetuksi, että jos sellaista ei ole tapahtunut, niin hyvin todennäköisesti vanhempi on narsisti, että on niin kuin vähätelty ja mitätöity ja on sellainen kokemus, että ei oikeastaan ole niin kuin ikään kuin saanut syntyä ja olemassa olla niin kuin sellaisena, tai on jonkinnäköisenä tyhjänä kuorena ehkä liikkunut tai sellaisena, joka on niin kuin ikään kuin ei ole saanut kasvaa siellä sisällä sellaiseksi niin kuin henkilöksi, miksikä olisi voinut tulla ilman sitä Kyllä. sellaista, koska toiselta ihmiseltä ei ole saanut sitä peilausta, josta olisi pystynyt näkemään itsensä. Monet Kyllä. narsistin uhrit nimenomaan, jotka ovat kasvaneet narsistin kanssa, niin kertoo sellaisesta tietynlaisesta tyhjyydestä, mikä on niin kuin siinä omassa itsessä. Että ei oikein tiedä, kuka on, mikä on, ketä, mitä niin kuin haluaa. Ketä niin kuin rakastaa, pystyykö itseään niin kuin millään tavalla näkemään, että pystyisi myöskin rakastamaan sitä itseä. Jos ei sitä niin kuin itseä ikään kuin ole olemassa, niin sitä on myös hyvin vaikea silloin Niin, rakastaa ja just hyväksyä. niin. Niin, itseä ei ole Joo. saanut olla olemassa, on vaan elänyt äidin vuoksi ja äidin niin kuin kautta, Joo. palvelijana ja hyväksi käytettynä. Joo. Kyllä, joo. Se mainitti tuossa aikaisemmin just sen, että se äidin narsismi johtuu erityisesti siitä huonosta itsetunnosta ja sen vuoksi hän sitten niin kuin pönkittääkseen itseään niin tekee näitä erilaisia narsistisia kamalia toimia. Mitä muita syitä äidin narsismille voi olla olemassa? Äidin narsismi johtuu siis aina ylisukupolvisista syistä. Et siinä se ei ole niin kuin semmoinen yhteen henkilön niin kuin vaan jostakin avaruudesta tippuva asia, vaan että Joo. se on monen sukupolven yli jatkunut ketju, Just niin. jossa jokainen ketjun lenkki joutuu niin kuin jonkinlaisen kaltoinkohtelun tai rakkaudettomuuden uhriksi. Ei ole osattu niin kuin rakastaa ja lasta ei ole nähty ja sukupolvien ajan ei ole kuultu, ei ole tosiaan otettu vakavasti eikä varsinkaan nähty tai koettu niin kuin omana itsenään. Lapsi on voinut olla monasti, niin kuin Suomessakin on puhuttu tällaisista vaikeista sota-ajoista ja agraarikulttuurista ja kaikesta tällaisesta. Siellä on ollut kaikilla kauheasti töitä ja haasteita ja tällaista näin, niin siellä ei ole pystytty ehkä sit lasta, niin kuin lapsi on ollut ikään kuin vähän siinä sitten niin kuin sivuroolissa sillä tavalla, että monet asiat niin kuin vaikuttaa siihen. Joo. Joo, tosi Joo. tärkeää aina niin kuin tietää ja sanoa, kerrata tätä ääneen, että mistä Joo. narsismi johtuu, koska Joo. erityisesti terapiatyössä sitä kohtaa ihmisten, niin kuin aikuisten ajatuksia siitä, että he hakee, niin onko voinut hakea syytä itsestä, omasta riittämättömyydestä, omasta huonoudesta, Joo. narsisti äidin niin kuin esimerkiksi syyttelyiden ja vähättelyn niin kuin vuoksi, mutta on just tosi tärkeää nostaa esille, että se syy ei ole lapsen, se ei ole ikinä sen Kyllä. lapsen. Joo. Et mä palaan vielä tuohon noihin syihin, että siellä on niin kuin monet asiat tosiaan vaikuttamassa, että vanhempien niin kuin just se kuormittuneisuus ja esimerkiksi yksinhuoltajuus, mielenterveysongelmat, alkoholismi ja kaikki tällaiset, että ei ole pystynyt niin kuin rakastamaan, niin se voi olla tosiaan monen sukupolven taakkana siellä. Ja tosiaan, jos sitä niin kuin ei tavallaan ymmärrä sitä, että se on tämmöinen ylisukupolvinen asia, niin silloin eihän tietenkään lapsi sitä pysty ymmärtämään siinä hetkessä, eikä myöhemminkään, koska siinä on niin suuressa roolissa just tämmöinen niin kuin syyttäminen, syyllistäminen ja sellainen, että jos vanhemmalla on niin kuin todella paha olo niin kuin siinä omassa itsessään, niin hän ei niin kuin pysty antamaan sille lapselle sellaisia eväitä, että hän niin kuin tulisi niin kuin ihmiseksi siinä, niin hän joutuu niin kuin kantamaan tavallaan sitä vanhemman niin kuin taakkaa. Että hän joutuu niin kuin ottamaan sen ja unohtamaan oman itsensä. Ja sitten tämä syyllistäminen jotenkin se kuuluu tähän kuvioon hyvin, koska siinä ehkä tavallaan, voiko siinä tippua joku semmoinen tietynlainen vastuun kantaminen, että jos ymmärrettäisiin se, että se on niin kuin ylisukupolvinen ongelma ja trauma, mistä tässä puhutaan, niin silloin se vastuu ei tavallaan niin kuin olisi yhdellä ihmisellä siinä ketjussa, vaan se olisi itse asiassa nähtä se niin kuin semmoisena suurempana kokonaisuutena, jossa kukaan ei oikeastaan ole sillä tavalla syyllinen siihen, mitä tässä niin kuin tapahtuu. Niin, Mutta just niin. sitten jos sä oot niin kuin, joutunut ottaa tämmöisen narsistisen niin kuin
suojaa kilven itsellesi, niin siihen myös kuuluu se, että sä et voi niin kuin ikään kuin nähdä sitä kaikkea pahaa, mitä sä teet niin kuin toisille, koska muutenhan siitä nousi syyllisyys, vakava syyllisyyden tunne, niin silloin se täytyy se syyllisyys ikään kuin heijastaa muihin, että esimerkiksi jotkut vanhemmat on sanonut, äidit on sanonut, että jouduin lyömään sinua, koska sinä olet niin ilkeä ja sinä olet niin paha ja sinä olet tehnyt jotain tällaista. Et siinä tavallaan se vastuu siirretään niin kuin se toiselle, koska sitä ei niin kuin enää niin kuin pysty ottamaan vastaan. Joo. Silloin se syyllisyys täytyy niin kuin siihen toiseen, eli siihen lapseen. Kyllä. Lapseen laittaa, joo. Kyllä. Moni narsisti äidin tytär, aikuinen tytär, jolla itsellä on sitten oma lapsi jo, niin tiedän kokevan sitä tuskaa, että toivottavasti minä en ole sitten samanlainen. Ja apua, jos minustakin tulee tämmöinen yhtä narsistinen äiti tälle minun lapselle, kuin mitä se minun äiti niin kuin on ollut. Moni käy tätä tuskaa läpi. Mitä sanoisit? No minä sanon yleensä asiakkaalle tämän, että jo itse tämä niin kuin tietoisuus siitä, että siellä on sitä narsismia suvussa, niin voi olla esteenä sille, että niin kuin ihminen ei jatka sitä narsistista toimintaa sille omalle lapselleen. Tuleeko Joo. sulla muuta tähän mieleen, että mikä muu niin kuin katkaisee sitä kuin tietoisuus narsistisesta toiminnasta ja yleensäkin narsismista, mikä katkaisi tämän ylisukupolvisuuden, mitä sille voi tehdä? Niin. Siihen liittyy myös läheisesti sellainen niin kuin ikään kuin vähän sellainen itseinho, joka on tullut sieltä sukupolvien, niin kuin, että tavallaan lapsi on oppinut inhoamaan itseään, koska häntä kohdellaan kaltoin, niin silloin jotenkin sellainen, millä parhaiten pystyisi ehkä sitä narsismin siirtymistä seuraavalle sukupolvelle estämään, olisi se, että oppisi niin kuin olemaan armollinen itselleen, oppisi tuota niin kaikesta huolimatta niin kuin ikään kuin näkemään itsensä. Monesti tähän tarvitaan just terapiaa avuksi, useimmiten tarvitaan, että voi niin kuin purkaa sitä, että ei ole se henkilö, joksi on niin kuin nimetty ja tehty Joo. siinä suvussa, vaan että on aivan omanlaisensa ja rakastamisen ja kunnioituksen arvoinen ihminen. Että sitä työtä niin kuin tekemällä pystyy kaikista Joo. parhaiten niin kuin, estämään sen, että se siirtyisi. Mutta myös se, että jo sehän on erittäin hyvä asia ja ensimmäinen askel eteenpäin se, että tiedostaa sen, että tällaista Niin. on. Ja Ja sitten myös sen myötätunto. ehkä, Joo. niin, ja myös ehkä se, että siihen ei ole itse syyllinen, jolloin syyttäisi itseään siitä. Ja monasti saattaisi olla niin, että semmoinen hyvin syyllistynyt niin kuin narsistin, sen äidin uhri, tytär, niin saattaa sitten taas olla niin kuin kasvattajana vähän liiankin ehkä semmoinen lepsu ja sellainen, että ikään kuin pyytää jo valmiiksi anteeksi omilta lapsiltaan, etten vaan olisi teille Niin. tällainen Eli samanlainen kuin te mennään muut. ääripäästä Joo. toiseen. Joo, ettei siinä pääsisi käymään sillä tavalla, että myöskin pystyisi Joo. pitämään sen oman itsensä arvokkaana siinä Just ketjussa. näin, ettei sitten unohda niitä rajoja asettaa sille lapselle. Joo. Kohtele sitä liiaksi kuin kukkaa kämmenellä. Kyllä, joo. Oikeuta sille kaikkea, joka tutkimustenkin mukaan niin kuin sitä narsismia ennen kaikkea synnyttää se lapsen niin kuin liiallinen suojelu ja se Joo. rajattomuus. Just Just näin. näin. Joo, joo. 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 Mulla oli kysymyksenä tämä, minkälaista lapsuus narsisti äidin vallan alla yleensä on tai voi olla. No me ollaan sitä tässä nyt jo käsitelty, mutta tuleeko sulla tähän jotain niin kuin lisää vielä mieleen? Niin, ehkä semmoinen, mikä siinä on hyvin tärkeä, on se, että lapsella ei ole, tai siis koko tässä ketjussa, niin oikeastaan kellään ei ole toisiinsa semmoista niin kuin yhteyttä. Että lapsihan kokee semmoinen turvallisuuden tunnetta, jos hänellä on yhteys omiin vanhempiin ja perheenjäseniin tällä tavalla. Että jos semmoinen yhteys puuttuu, jokainen on vähän niin kuin omassa kuplassaan, niin Joo. silloin siinä on semmoinen Joo. valtava turvattomuus, Just mikä sitten niin. kulkee Joo. elämän läpi niin kuin mukana, jos se on niin kuin käsittelemättömänä siellä. Niin se on sellainen, että sehän on ihmisen niin kuin ihan perustarpeisiin, niin kuin psyykkisiin perustarpeisiin niin kuin liittyvä asia, just tämä että sä koet niin kuin yhteyden toiseen ihmiseen. Silloin sä koet olevasi osa tätä ihmiskuntaa ja tätä yhteiskuntaa ja kaikkea sitä perhettä. Mutta narsistisessa perheessä yleensä kaikki on vähän niin kuin siellä omissa poteroissaan, ei ole yhteyttä toiseen, siis varsin kunnollista yhteyttä toiseen.
on omissa poteroissaan, kaikki pelkää siellä, kaikilla on suojavarustukset päällä, on vähän sellainen sotatilanne ja sellainen tällainen, niin se on niin kuin erittäin koettelevaa, siis jos ei siellä, vaikka ei siellä olisi niin kuin mitään kaltoinkohtelua muuten, mutta tällainen yhteydettömyys luo sellaista voimakasta turvattomuutta, eikä pysty silloin niin kuin ikään kuin luomaan sellaisia ihmissuhteita myöhemmin, sit joissa olisi tämä yhteys, koska ei ole ollut sitä yhteyttä, niin se on Just niin. vaikeaa luoda. Ja tämä olisi niin kuin Kyllä. tärkeää myös, että sitä niin kuin esimerkiksi terapian tai jonkun muun kanssa niin kuin saisi, että hei, että mä en ole erillinen ihminen tässä maailmassa, että mä oon niin kuin yhteydessä muihin, että pystyisi luomaan sellaisen yhteyden, niin se olisi kanssa hyvin tärkeä. Kyllä. Joo. Joo. Että sittenhän on, että puhutaan tämmöisistä niin kuin, haitalliset lapsuuden aikaiset kokemukset, eli englanniksi adverse childhood experiences, joita on ihan listattu, että jos on kokenut tämmöisiä, mitä niin kuin narsistisessa perheessä kokee, niin kuin, että on nöyryytystä, loukkaavaa käytöstä saanut osaksi, on kiroiltu, on alistettu, käyttäydytty sellaisilla tavalla, että on saatu toinen tuntemaan itsensä vähintäänkin fyysisesti uhatuksia, ellei sitten ole ihan fyysisesti kajottu, niin näitä niin kuin siellä on joutunut useammat kokemaan. Kyllä. Hyvin laaja, moninainen Joo. tämä, miten se narsistisen äidin niin kuin kaltoinkohtelu siihen lapseen vaikuttaa, mutta tämähän on ihan hirveän surullinen ja iso, merkittävä juttu, se sisäinen niin kuin tyhjyyden tunne ja turvattomuuden tunne, se yhteys sieltä niin kuin puuttuu ja kuinka tämän sitten huomaa elämän myötä aikuisuudessa, että mistä tämmöinen kummallinen tyhjä olo onkin peräisin, että aika ison työn ihmiset joutuu yksin ja toivon, että Joo. moni lähtee sitä niin kuin ihan ammattilaisen kanssa työstää ja käsittelemään, että se voi olla yksin, no vaikea Kyllä. vähintäänkin. Kyllä, joo. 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 No minkälainen, mitä sanoisit, että minkälainen on narsisti äidin parisuhde siihen omaan kumppaniin? Et kun sanotaan, että se aikuisten välinen niin kuin parisuhde on ikään kuin sen lapsen niin kuin koti. Joo. Siis jos on tämmöinen haavoittuva narsisti äiti, niin yleensä hän on tämmöinen vähän marttyyri ja semmoinen ehkä joskus asettu niin kuin uhriksi ja on tämmöinen, että hänen kanssaan joutuu olemaan varuillaan. Myös se pari, siis se kumppani joutuu olemaan hyvinkin sellainen tavalla, yrittää suojella sitä tämmöiseltä niin kuin ikään kuin tosiasioiden sanomiselta ja siellä ei ehkä pystytä riitelemään mitenkään niin kuin rakentavasti, että se on aina tällaista sitten mykkä, ja saatetaan pitää niin kuin pitkääkin mykkäkoulua tai sitten jopa erotaan ihan sen takia, että on ollut nyt näitä riitoja, ei nyt enää kestä tätä ja tällä tavalla, että se on niin kuin semmoista hyvin niin kuin kapeutunutta, että siinä joutuu niin kuin olemaan varovainen ja sitten taas tämmöisen julkinarsistin kanssa yleensä, niin hän pitää siinä niin kuin valtaa siinä suhteessa ja yleensä on sitten valikoitunut semmoinen joko niinku alistuva tai sellainen hiljainen tai joku semmoinen kumppani, joka niinku, jonka tämä julkinarsisti pystyy niinku alistamaan ja joka ei uskalla niinku asettua vastustamaan tätä narsistia. Ja mikäli sitten taas asettuu vastustamaan jollakin tavalla, jotkuthan on, saattaa olla vuosikymmeniäkin semmoisessa aggressiivisessa positiossa siellä parisuhteessa, että ei uskalla sanoa, mutta mieli tekisi ja sitten niinku jollain muulla tavalla osoittaa sitä mieltä sitten siellä. Et jos tämmöistä julkinarsisti alkaa niin kuin vastustamaan oikein kunnolla, niin se yleensä siitä sitten tulee hyvin pitkä tai katkera riita tai avioero, jonka jälkeen sit usein sitten se voi mennä hyvinkin likaiseksi avioero ja esimerkiksi huoltajusta ei tule ja voi tulla tällaista, jos on pieniä lapsia ja noin. Et yleensäkin semmoinen, että narsistinen ihminen nyt ylipäätään niin kuin on kumppanina sillä tavalla vaikea, että hän niin kuin ei ole joustava. Hän on niin kuin hyvin, hyvin tämmöinen jäykkä persoonallisuus. Niin, että se vallankäyttö, Joo. haitallinen, negatiivinen, röyhkeä, julma, ilkeä ja niin edelleen vallankäyttö ulottuu kaikkiin niihin perheen jäseniin ja myös siihen Joo. hänen omaan kumppaniin. Voiko sanoa näin, että narsistiäidin kumppani on myöskin tämän narsismin niin kuin mahdollistaja perheessä? Hän nimenomaan on mahdollista, ja just jos hän ei asetu vastustamaan millään tavalla, niitä yleensä näkee niin kuin kahdenlaisia. Että on just se, että on niin kuin tämmöinen
mahdollistaja ja sellainen ikään kuin tukija siinä, että hän niin kuin, lapset on kuvannut sellaista, että siellä ei ollut yhtäkään aikuista siellä perheessä, jolta olisi voinut sanoa, että no, onko toi nyt ihan varmasti oikeisto ihminen ja miksi tämä tuntuu pahalta, mutta että siitä ei ole voinut kenenkään kanssa keskustella, koska se toinen vanhempi on ollut ihan täysillä mukana siinä niin kuin Joo. tukemassa sitä narsistisen, vaikka se olisi ollut kuinka sairastakin, niin on ollut tukemassa sitä siellä tavallaan sen kumppanin takana seisomassa. Ja sitten taas toinen on just se, että on vastustaa joku passiivis-aggressiivisesti tai sitten ihan aktiivisesti vastustaa. Niin se on ollut huomattavasti tervehdyttävämpää sitten niin kuin lapsille. Että heillä on ollut kuitenkin se ehkä jopa semmoinen yksi terve vanhempi siellä ja toinen on saattanut, tai ainakin terveempi vanhempi. Ja toinen on sitten saattanut olla narsisti, joka sitten on joutunut siinä ehkä sitten oppositioon näiden muiden kanssa sitten. Että siinä voi olla Joo. tämmöisiä erilaisia kuvioita, mutta että mutta lapsille niin kuin huomattavasti helpompi tilanne sellainen, että ei ole sitä semmoista mahdollistajaa ja tukea sillä narsistilla siellä perheessä. Tämä on niin hyvä ja tärkeä tieto, koska yleinen ajatus voi hyvinkin olla se, että tämmöinen mahdollistaja ja rauhoittelija olisi niin kuin lapsille parempi. Että joka pyrkii pitämään sitä narsistiäitiä nyt, että joo, ei tässä mitään hätää, rauhoituttaanpa nyt, jos älkää nyt, että äitillä on huono päivä ja älä välitä siitä. Joo. Kun taas sitten se, että toinen niin kuin pyrkii vastustamaan ja laittaa niitä rajoja, siellä saattaa olla riitojakin. Tätähän moni vanhempi varmasti yrittää niin kuin vältellä, että täällä ei nouse mikään mylläkkä ja riita niiden lasten edessä, kun taas se voi olla osoitus siitä, että niin kun, tämä ei ole ok, että Niin. me suutun näin paljon ja näin paljon tästä pitääkin suuttua, jos äiti käyttäytyy täällä näin, se ei ole ok. Ja sitä myötä lapsetkin sit voi alkaa niin kun, sanottaa nimenomaan sitä, että he toivovat, että vanhemmat eroaiset olisi paljon helpompaa, jos vanhemmat muuttaisi erille. Miten lapset näkee sen niin kuin totuuden, että narsismi ei ole ok, äidin kaltoinkohtelu ei ole ok, jos se kumppanikin siellä Niin. vain no, mahdollistaa, peittelee, hyvittelee, rauhoittelee. Juuri näin, että lapsille tulee se kokemus, että jos se vanhempi vastustaa, että siellä on esimerkiksi just tämmöinen kaltoinkohtelu, väärinkohtelu toteutumassa ja toinen vanhempi vastustaa sitä, niin silloin se lapsi tietää, että tässä on niin kuin vaihtoehtoja, että mitä Joo, tästä voi ajatella tästä kyllä. asiasta. Niin tosi, Joo. tosi hyvä pointti. Me pidän tätä erittäin niin kuin tärkeänä ja hyödyllisenä tietona ihmisille, jotka Joo. jos elävät tämmöisissä niin kuin suhteissa, että se vastustaminen on todellakin ok. Saa näyttää tunteita, pitääkin suuttua, pitää nostaa Joo. esille se, että tämä ei ole ok ja siitä on hyötyä. Nimenomaan Kyllä. siitä on hyötyä lapsille. Plus myös Joo. toki se, että tämä ei niin kuin jatku loputtomiin, vaan niin kuin narsistisen äidin, Joo. naisen kumppani ottaa myös vastuuta sillä tavalla omasta ja lasten hyvinvoinnista, että pyrkii Kyllä. päättämään sen suhteen, jos useista keskustelusta huolimatta mikään ei muutu, kaikki jatkuu vaan ennallaan. Joo. Joo. Mitkä sanoisit olevan sitten niin kuin pahimmat, yleisimmät haittavaikutukset narsistiäidin niin kuin kohtelusta lapseen tai lapsiin? Joo. Tästä on aika paljon jo, on sivuutettukin tätä aihetta, mutta tosiaan itsetunnon ongelmia ja oman arvon tunteen heikkoutta ja oman itsen niin kuin kadottaminen tai tavallaan sitä ja oma itse ei ole ehkä voinut sillä tavalla syntyä missään vaiheessa. Niin, On täytynyt niin. varoa ja miellyttää. Niin. Ja Omien tuohon voisi huolenpito. jopa, Niin. tähän me niin kuin jopa tällainen raasti voisin pysäyttää, tuohon semmoista niin kuin jos tuon niin kuin pelkästään sanoo, että omaa itse ei ole päässyt niin kuin siellä syntymään. Joo. Et se täytyy tavallaan sitten niin kuin synnyttää myöhemmin sitten se, että alkaa kysellä myöhemmin sitten itseltään, että joo, kuka mä olen ja mitä mä haluan ja näin. Et Niin, siinä on niin kuin niin. aika monen työ. Joo. Omien puolien pitäminen on tietysti vaikeaa, että jos on niin kuin joutunut aina miellyttämään ja varomaan toista ihmistä, ei ole ollut lupaa kyseenalaistaa toisia ihmisiä. Saattaa sairastua tosiaan liialliseen kiltteyteen ja ainaiseen miellyttämisen tarpeeseen, kun huomioi koko ajan, niin kuin, että mitä muualla tapahtuu, miten muut tekee, miten minun pitäisi olla tässä sen sijaan, että keskittyy siihen omaan. Ehkä just sen takia siihen ei pysty keskittyä, koska sitä omaa ei välttämättä ole Joo. kehittynyt, niin siihen on vaikea niin kuin tukeutua. Ja sitten lapselta usein niin kuin odotetaan ja vaaditaan jotain,
mikä voi olla täysin jotain ylimitoitettua tai jotakin ihan sellaista, milloin hän niin kuin kokee aina olevansa epäonnistunut. En ole päässyt siihen tavoitteeseen, mitä niin kuin vanhemmat on esimerkiksi minulle asettaneet. Ja Niin, suuri että siitä tulee vaatimus. joo, sellainen niin kuin yleinen huonommuuden tunne, sellainen. Kyllä, ihan riittävän pitkä lista. Kyllä. No, te sanoisit, että miten narsistiäidin kohtelu voi näkyä aikuisuuden ihmissuhteissa, ja erityisesti me on kiinnostunut parisuhdenäkökulmasta. Kyllä nämä yleensä näkyy aina siinä, että hakee sellaista puolisoa, että puhutaan tämmöisestä toistamispakosta, että hakee sellaiset myöskin löytää, että ikään kuin vähän kuin yin ja yang, että ne löytävät niin kuin toisensa, että toinen on niin kuin, tavallaan, että siinä toistaa sitä samaa suhdedynamiikkaa, mikä on ollut siinä vanhemman lapsen välissä. Eli jos on nyt tullut siinä hyväksi käytetyksi, eikä ole välitetty, eikä ole saanut olla niin kuin oma itsensä tai ylipäätään itsensä, ja on tullut ohitetuksi ja on tullut hyväksi käytetyksi, niin sitä helposti kuitenkin niin kuin ajautuu sellaisiin suhteisiin, joissa sitten tämä sama niin kuin toteutuu. Ja silloin sitä yrittää jollain tavalla ehkä muuttaakin sitä toista ihmistä, että se ei toteutuisi, mutta sehän on mahdotonta taas toisaalta sit muuttaa sitä toista ihmistä, joka on tottunut käyttäytymään tällä tavalla. Että se on vähän semmoinen niin kuin, että sitä niin kuin joutuu tiedostamaan, jos näitä ei tiedosta, niin joutuu tiedostamaan tämän samankaltaisen niin kuin suhdedynamiikan niin kuin Joo, pariin, mikä on ollut kyllä. aikaisemminkin. Joo. Sama dynamiikka jatkuu. Tuttua, turvallista, vaikkakin huonoa, mutta koska niin tuttua, niin turvallista. Niinpä. Että ainoa sitten, millä tavalla siitä sitten voi niin kuin saada muutosta on siihen, että tiedostaa sen, että, joo, että hei, että en halua tällaista enää, että mitä voin tehdä asialle ja sitten käydä sitä vaikka esimerkiksi terapiassa Kyllä, ja lävitse. myöskin tiedostaa ja hyväksyä se, että ei ole niin kuin lyhyt juttu tämä, että se on ihan normaalia. Normaalia, että se ottaa aikaansa, voi viedä vuosiakin, että se omaa tietynlainen toimintamalli, kaikki kehollisetkin tutut reaktiot, miksi minun keho tuntee suurta ihastumisen tunnetta, rakkauden tunnetta, perhosia vatsan pohjassa tällaisen hyvin niin kuin itsekkään ja jotenkin niin mahtavan vaikka tyypin sitten rinnalla, että mistä tämä niin kuin, mistä tämä kumpuaa ja tulee. Ja sitten kyllä ne suhteet on tavallaan parhaita opettajia meille, että se miten sinua kohdellaan suhteessa, niin opettaa sinun eniten niin kuin sinusta itsestä, että minkälainen minä olen, minkälaiset mekanismit minussa mahdollistaa tällaisen kohtelemisen minua kohtaan. Niin, niinpä, tuo on tosi hyvä ajatus, kyllä. No, minkälaiset asiat auttaa toipumaan narsistiäidin aiheuttamista jäljistä? Mitä nostaisit tärkeimpänä esille? Miten kannustaisit ihmistä, jolla on ollut narsistiäiti ja jättänyt syviä jälkiä ja joka on vaikka just parisuhteessa, jossa sama niin kuin dynamiikka toistuu kuin niiden vanhempien välillä, eikä oikein tiedä, että mitä tässä nyt niin kuin voi tehdä? Et kyllä se on lähinnä tämmöinen tunnistaminen, tiedostaminen ja työstäminen. Ehkä semmoinen, että työstämisellä sitten aletaan miettiä, kuka on, mitä niin kuin haluan, miksi haluan tulla, miten kohtelen itseäni, miten annan kohdella itseäni, uskaltaisinko minä alkaa vaatia niin kuin normaalia hyvää kohtelua ja miten minä oppisin niin kuin pitämään itsestäni, koska narsistin lapsena oikeastaan ei pidä itsestään, koska on joutunut kuulemaan niin paljon negatiivista omasta itsestä, että on tullut sellainen käsitys, että mä olen kertakaikkisesti jotenkin ihmeellisellä tavalla huono ja jos jotakin tapahtuu, niin minä olen syyllinen ja tuota niin, niin sellaisesta niin kuin tavallaan, siitä ei oikeastaan tarvitse, pois oppimisesta puhutaan, että se on tosi hankalaa, mutta voi oppia pitämään itsestään, ei tarvitse oppia pois oppia ei pitämään itsestään tai sillä tavalla, että lähinnä Musta ehkä tuo on löytää ne hyvä. avaimet, että Joo. miten voin oppia pitämään ensinnäkin itsestäni, olemaan armollinen itselleni, olemaan suhtautumalla huumorilla itseeni,
enkä niin kauhean vakavasti itseäni, että jos teen pienenkin virheen. Useinhan pienestä virheestä narsistisen äidin kanssa on koitunut valtavat niin kuin rangaistukset, ja siitä on oppinut välttämään kaikkia virheitä ja sellaisia, että ei pysty olemaan niin kuin armollinen ja semmoinen lempeä itselleen. Että... Niin, eli myös tietynlaisen rentouden opetteleminen, Kyllä, niin. salliminen itselle. Joo, joo. Ja, Joo. mutta se on iso niin kuin urakka, mutta niin kuin elefantinkin voi syödä, kun aloittaa pienistä paloista, että pikkuhiljaa alkaa niin kuin työstämään ja möyhentämään sitä maata tällaista kohti, niin se niin kuin auttaa. Ja sitten se, että myöskin ne ihmissuhteet, se, että minkälaiset ihmiset alkaa, niin kuin, tai mitkä ihmiset niin kuin vetää puoleensa, niin ne alkaa sitten muuttua samalla, että ei sun niin kuin siihen tarvitse siitä, että ne tavallaan tulee siinä niin kuin sen mukana, kun sä itse muutut, niin sä alat sit myös kiinnostua erilaisista ihmisistä, mistä sä oot aikaisemmin kiinnostunut. Kyllä, joo. Joo. Mitä lohdullisia sanoja haluaisit vielä lopuksi sanoa katsojalle, jos hänellä on narsistinen äiti tai jos hän vaikka tietää jonkun ystävän, tuttavan, jolla tämmöinen kokemus lapsuudesta on, niin minkälaisia lohdullisia sanoja haluaisit heille osoittaa? Ehkä sellaisen kiteyttäisin, että kaikesta huolimatta, mitä sinulla on tehty ja mitä sinulla on sanottu, niin sinä olet arvokas ihminen, ja sinun vaan on löydettävä se arvokas ihminen sieltä itsestäsi, jossa se on nyt ollut peitossa ja piilossa, koska se ei ole saanut tulla näkyväksi. Se oli kauniisti sanottu. Joo. Hyvä. Kiitos Marjut tästä haastattelusta Kiitos. Ja videosta. Ja sanoitkin aluksi, mutta minä vielä kertaan, että sinä olet Narsismin uhrien tuki ry:n toiminnanjohtaja. Niin, olisiko sulla jotain sieltä nyt katsojalle, esim. Vertaistukiryhmistä mainintaa, että miten niin kuin yhdistys voi auttaa narsisti äidin lasta? Joo, meillä on esimerkiksi vertaistukiryhmiä tähän aiheeseen, ja sitten vertaistukipuhelimessakin voi, jos sattuu sellainen vertaistukiohjaaja, jolla on samantyyppistä kokemusta, niin, mutta joka tapauksessa tästä ilmiöstä niin pystyy siellä puhumaan. Ja sitten meillä on tukihenkilötoimintaa, missä voi myöskin, niin kun, jos tarvitsee johonkin perheeseen liittyviin tilanteisiin, esimerkiksi tarvitsisi tämmöistä henkistä tukia, niin meillä on tämmöinen niin kun palvelu myöskin nyt Se oli koko ajan uusi. lisääntymässä. Joo, se onkin uusi Tosi hyvä. palvelu, mutta se on niin kuin lisääntymässä koko ajan, ja siihen haetaan myös vähän niin kuin lisärahoitusta. Että, Tosi et, hyvä. joo, et ylipäätään siitä narsismista keskustelu niin onnistuu tosiaan yhdistyksen niin kuin erilaisissa tukipalveluissa, ja myöskin löytyy niitä terapeutteja sitten sieltä, myöskin sieltä sivustolta. Kyllä, plus myös se itse toimit psykoterapeuttina ja sinun yhteystiedot löytää. No, minä laitan yhteystiedot tähän myöskin videon lisäksi sinne yhdistykselle, mutta sinun yhteystiedot myös löytyy sitten Joo. verkosta sun nimellä. Joo. Kyllä. Joo. Hyvä, kiitoksia Marjut ja mukavaa päivää. Moikka! Kiitos. Kiitos samoin. Moi moi.